Hyvää päivää YouTube! Tällä kertaa unboxaamme tällaisen Acerin Z35 Predator-näytön 35 tuumaa ehtaa tavaraa. Otetaanpa se heti mukaan tästä. Jeesus! Hetki. Otetaanpas hieman kantoapua. No niin. Katsotaanpas mitä sieltä löytyy. Eli virtakaapeli, USB-kaapeli, lirpakkeet, virta-adapteri, DisplayPort, kaapeli sekä virtajohto. Ja sitten itse asiassa. Samalla kun tässä tätä revitään, niin pistään tähän näytön sivuun tähän about tärkeimmät ominaisuudet, eli 35 tuumaa ultrawide. Se oli jalka. Osu mua jalkaan. 35 tuumaa ultrawide, 144 Hz, G-Sync. Siinä oli varmaan about. Lisätään tähän listaan, mitkä puuttuu. Ja tietenkin kurvet. Herran Jumala, täältä löytyy tyylikäs punamusta jalka. Ja itse näyttö! Mitenhän tää Joo, pieni hetki. Tämä kannattaa tehdä ehkä jonkun avustuksella tai fiksu käyttää jonkinnäköistä tukea, mitä vasten laskea tämä näyttö. No niin. Ja voila! Sekä HDMI-johto. Näyttö on suhteellisen miehekkään kokoinen. Täällä onkin näppärästi lajiteltu nämä äsken mainitsemani ominaisuudet, kuten tosiaan G-Sync, kurvet, ultrawide, 2560x1080, wide angle view, 144 Hz, DTS sound ja eye protect. Mikäli näyttö on punamusta ulkoasultaan. Kaarevuus on itse asiassa todella vahvaa sorttia. Etupuolella ei kun lukee siellä Acerikin, mutta Predator on pääasiassa. Missähän täällä on valikot sun muut? Tuolla. Sieltä alhaalta löytyy kaiken maan nippunappeet, mitä minä en juuri nyt näe. Katsotaan tarkemmin. Ei niissä mitään lue, mutta siellä on kuitenkin valikkonäppäimet. Takapuolelta löytyy lisää punaista yksityiskohtaa sekä suurella Predator-teksti. Lisäksi on USB-johdolle oma paikkansa, jolloin saa 4 muuta USB-paikkaa käyttöön, eli löytyy siis USB-hubi. Liitännät ovat HDMI sekä DisplayPort ja äänipiuha sekä virtapiuha. Ja seuraavaksi testataankin hieman, miten tämä kyseinen vekotin nyt sitten käytännössä toimii. Ja olemme täällä jo päässeet Windowsiin asti tällä laitteella ja onhan se melko massiivinen vekotin tästä niin sanotulta lähietäisyydeltä katsottuna. Tässä heti ensisilmäyksellä kun katselemme, niin katse ajautuu tänne oikeaan yläkulmaan, missä näemme heti näytön virkistystaajuuden. Tämä on tietenkin kytkettävissä pois. Ja valikot löytyvät täältä oikeasta alareunasta. Ja täältä nyt löytyy kaikenlaisia peruskuva-asetukset,
väriasetukset. Tosiaan näytössähän on laaja SRGB eli sRGB väri avaruus. Sitten löytyy erilaiset asetukset tähän on-screen display eli siis you know. Ja sitten nämä fansimmät asetukset, eli täältähän löytyy alareunasta tällainen valoelementti, ambienttivalo, ja täältä voi käydä vaihtelemassa sen väriä, mikä sitten on mieleinen väri, tai sitten kokonaan pois. Laittakaamme se nyt vaikka vihreäksi, koska G-Sync. Niin, G-Sync. Lisäksi löytyy ylikellotusasetukset, jolla näyttöä voi kellottaa aina 200 Hz asti. Lisäksi tältä valikoista on kytkettävissä kaiuttimet pois päältä. Virtavalo saa pois. Sekä tämä takana sijaitseva USB-hubi on mahdollista käyttää myös latauspisto tai lataavana USB-paikkana. Laittakaamme nyt päälle tämä 200 Hz. Jotta asetukset menevät päälle, on näyttö käynnistettävä uudelleen ja tämän jälkeen säädettävä Nvidian ohjauspaneelista hertsit oikealle taajuudelle. No niin, ja sinnehän pamahti 200 täysillä. Kun vielä pistetään täältä virkistystaajuudeksi. Ai se tunnisti se heti, nyt on mahoton, nyt mennään lujaa. Testaillaanpas tässä sitten hieman muutamalla pelillä, miten sulavasti tämä pyörii. Otetaan siitä heti alkuunsa Counter-Strike. Koska olen niin noob, menen pelaamaan botteja vastaan offlineen. What? Ei. No bots. Ei. Harmless bots. Ei. Easy bots. No niin, nyt lähti kiitämään. Jumma, että on hidas hiiri. Ei, älkää menkö! Don't leave me! Kumpi toi on? Kai se on oma. Tosiaan viimeksi pelannut CS 1.6 betassa. Ja kuten täältä näemme, kyllä se kovasti puksuttaa 200 Hz. 200 fps pienien tipahdusten kanssa. Mitä pommi? Missä? Menkää nyt siitä. Like a pro. Tämä nyt ei tietenkään teille sinne näy 200 freimiä sekunnissa, koska videoni on nyt valitettavasti rajoittunut 24 kuvaan sekunnissa. Die! Ainakin näin noob CS-pelaajan silmin kuva on perhanan sulavaa. Tämä on kuin silkillä uinuisi. Kuten tästä nyt hieman voimme vertailla näitä 1920 x 1080 verrattuna 2560 x 1080, niin kyllä sieltä jonkin verran sivuilta näkyy lisää ympäristöä. No niin, ja seuraavaksi hieman autoilua. Grid-autopelissä liike on edelleen sulavaa. Ja itse etenkin autopeliharrasteena pidän laajakuvasta, jolloinka puskuria konepeltikuvakulmista on mahdollisuus nähdä hieman enemmän sivuille. Näin. Civilization 5 ei välttämättä hirveästi näistä suurista hertsiluvuista hyödy, mutta onhan nyt kuitenkin mukavaa, että scrollaus on sulavaa. Mukava asia ultrawideissa on kuitenkin laajempi kuva-ala, jolloin sivuille näkee huomattavasti enemmän. Mitäs tästä sitten jäi loppujen lopuksi käteemme? Tuo on tollanen melko massiivisen kokoinen nätti kaareva näyttö, joka pystyy melkoisiin hertsimääriin, joten kuva on todella sulavaa ja löytyy G-Sync sekä sRGB-väriavaruus, eli mitäs siinä sen kummempaa? No, eikä voi mennä kotiin. Kiitoksia.